Huomio! Fuck Rock Pori-jakson kuvaukset lähtee nyt. Me ollaan tänä vuonna mukana Annis Metal Attack-tapahtumassa. Menkää tsekkailemaan, mikä meininki toukokuun lopulla. Terve, terve! Me ollaan tänään Fuck Rock Porin studiolla ja meillä on täällä syntinen vieras Sami Mäkynen, joka järjestää Annis Metal Attackia. Kerros vähän Mäkynen, että mikä on Annis Metal Attack? Raskaaseen musiikkiin erikoistunut festari Porissa. Mistä sun lähti tää kipinä tällaisen musiikkitapahtuman järjestämiseen? Siitä, kun pitkään nuorena kierrellyt täällä Porissa, katsellut keikkoja Anniksella ja huomannut, että tässä vanhemmaksi tullut, että niitä tapahtumia on vaan vähemmän ja vähemmän ja nykyään todella vähän. Niin huomannut, että kai se sitten tarvitsee itse alkaa järjestelemään näitä. Niin. Minkä tyyppinen tää on tää Annis Metal Attack? Minkä tyyppistä musiikkia löytää? Ja... Raskasta metallimusiikkia ja ehkä nyt hiukan kevyempääkin, mutta pysytään metallissa kuitenkin. Joo. Ja tää oli ilmeisesti kumminkin niin kuin kaiken ikäisellä ja kokoisella tarkoitettu. Kyllä, alaikäiset saavat tulla paikalle. Ja... Niin. Et ei tarvi pelät sitä heviporukkaa. Joo, voi olla ihan niin kuin... kyllä. Äidin pienen mussukat saa tulla paikalle. Oikein meininki. Koska tämä Annis Metal Attack on tänä vuonna? 30.5. lauantaina. Okei, eli sitten kun aurinko jo paistaa, niin sitten voidaan niinku mensin pimeäseen Annikseen. Ja... Kyllä, ja siinä pihallakin voi nauttia vähän virvokkeita, niin tarvitsee siellä pimeydessä olla. Niin, joo, totta. Mitäs teillä on tänä vuonna luvassa siellä? Viime vuonna oli 5 bändiä, tänä vuonna on 6 bändiä. Pääesiintyjä on Sotajumala, death metallia ja Morbid Vomit, joka on myös death metallia. Sitten on Nuclear Omnicide, thrash metallia. Ja sitten on loput 3 porilaisia, niin Aratic, thrash metallia, Blind Within, melodic death metallia. Joo. Ja Engraved, groovaavaa melodic death metallia myöskin. Alright. Ja teillä on vissiin vähän sama periaate, mikä meilläkin on tässä Fuck Rock Porisarjassa. Sä haluat myös, että tulisi enemmän näkyvyyttä tälle porilaiselle ja ylipäätään suomalaiselle musiikkilahjakkuudella kaikella, mitä täältä löytyy. Kyllä. Tässä on ollut joku buumi päälle, että lähivuosina on pamahdellut todella hyviä bändejä, millä voisi olla rahkeet päästä vähän pidemmälläkin tässä touhussa. Niin. Mutta niitä ei vaan... Kyllä ne muualla Suomessa saa kohtalaisesti keikkaa, mutta täällä Porissa ei ole kyllä näkynyt oikein yhtään. Niin. Ja itsekin huomannut, että suurin osa kavereista kuuluu johonkin bändiin ja täällä on niin paljon lahjakkuutta ja artisteja ja bändejä, millä on niin paljon potentiaalia, mutta ei sitten välttämättä ole niitä resursseja tehdä sillä mitään. Et ei pääse siihen pinnalle eikä Kyllä. Ja se on tosi sääli, koska tosi moni kaipaa tämmöistä hyvää musiikkia, mutta ei välttämättä löydä sitä. Sitten on vaan se kaupallinen on helppo löytää tietenkin. Kyllä. Joo. Se on kyllä sääli. Erittäin. Joo, ja tosiaan tästä Annis Metal Attackista tulee Fuck Rock Porin erikoisjakso, että me ollaan 35. siellä kuvaamassa, kaikki ehdottomasti paikalle. Siellä on sekä tää Fuck Rock Porin syntinen porukka, että tää Sami Mäkynen, että kaikista kaverit. Syntisin. Kyllä, tää on kaikista syntisin kaveri. Ja vielä yksi kysymys. Mitä tapahtuu 23. perjantaina? Baarikaapissa tapahtuu silloin aloitusmossauspileet. Eli 3 bändiä, Corpsesed, Unhoped ja Cauldron of Hate. Tiedossa death metallia ja thrash metallia. Oikein viimeisen päälle tiukkaa kamaa. Että. Kaikki sinsit paikalla, hei. Siellä on helvetin kova meininki. Jep! Tsekkaakaa meidän kanavaa, pysykää menossa mukana. Me ollaan Fuck Rock Pori.